on nyt video. Kelava. Vielä on matkaa. Varmaan. Kumpi väsyy ensin? No mun olkapää varmaan. Just kun sä oon saanut kelattua, niin sit se kelaa sen takaisin. Älä laske venettä vasta. Se on varmaan veneen Iso ruijonpalos semmonen, jos sen päästään kääntyä, niin se menee pohjaan asti kerralla. Vapa on aika taipus. No toivottavasti. Meneekö se väärälle puolelle? Pitäisikö kääntyä veneen toiselle puolelle? En tiedä varmaan, mutta mä en saa sitä käännettyä. Älä seiso. Sitten kun päästään löysille, niin se ei halua tulla. No ei todellakaan. No se tietää mihin se päätyy. Heittoon. Ja sitten mahaan. Nyt se kääntää tätä venettä itse. Ei meidän tarvitse kääntää. Niin. Se on paljon isompi mitä aluksi näytti. Au. Niin tässäkö saat mennä 10 minuuttia? Helposti. Anne tykkää hyvin paljon. Se on teidän välinen taistelu. Ja. Kun näkisikin millainen se siellä on. Toivottavasti kohta. Niin, mutta siis jos olisi video siinä koukkujutussa. Semmonen, tai siis Niin. kamera. Ai. Niin semmonenkin. Siimakamera. Koukkukamera. Niin. Tai semmonen mikä on siinä, onko se uistin? Varmaan hyvä liikeidea. On niitä jotain semmosia siiman päähän laitettavia kameroita. Se on tosiaan sitkeä. Mitä? On sitkeä kala. Kyllä. En mäkään aio antaa periksi. Hyvä. Jos siima katkee ehkä sitten, mutta ei muuta. Siima kestää. Vapaa mua vähän välillä pelottaa. No varmaan. Kyllä sen pitäisi kestää. Pitäis. Ainakin on nyt todisti, että mä oon tehnyt täällä jotain. Nyt on jo 4.40 mennyt. Aitko kuvata kokonaan? Joo, Selvä. eikä ollut edes ihan alusta asti. Niin.
Just noin. Mitä? Just noin. Wow. Näkyy kelaavaa. Jumalauta, mikä lötkö. Oho. Herranjestas. Saatko sen? Saatko sen? Saat. Mitä ihmettä? Kymppi heilahti rikki. Ainakin syödään. Syödään 2 viikkoa. Wow. Mun käsi. Okei. Huhhuh. Otas toi. Joo. Joo. Älä nyt pudota sitä. Tämmösen sä sait. Joo. Uhuh. Mites se tapetaan? Mä puren sen niskan poikki. Joo. Eikö se on sun tehtävä? Ei. Yhdellä koukulla oli kiittolta. Mm. Huhhuh. Paljon se painaa? Katsotaan heti. Ai niin, sulla on syyttä. Mulla on ruokaa. Suusta sisään. Kyllä se näyttää aika... Käsi menee helposti. Esittääkö se vaan kuollutta? On se vähän pökerryksessä ja väsy. No varmaan. Täällä on niinku 8 minuuttia menee, siinä oli vielä pari minuuttia ennen. Menikö 10? Oliko se video nyt 8? Tää on 8, niin varmaan se 10 minuuttia oikeesti meni. Niin. Kyllä se tuntuu ranteessa. Mm. Fishu. Tosta alkaa. Mistä sä aiot laittaa sen kiinni? Sun pielestä. Älä nyt liiku, Fisu. Tosta. Oliko se ollessa? Nyt se aukoo suuta. Nyt se alkaa toipumaan siitä. Vähän. Ei se toivu. 12 ainakin. 13. Joo, sovitaan, että Mitä se on. se näytti? 13. Kyllä se 13 pääsi. 13 kiloinen turska. Onko se turska? Oh. Onko se semmonen samanlainen, semmonen, mikä me nähtiin, semmonen pikkunen? Joo. Se minkä sä saat äsken sen 100 grammassa. Joo, vähän eroa. Semmonen 100 grammaa ja sitten 13 Haluatko kiloa. sä pitää tuota? Mä nostan sen vielä. Kato, et pudota. Joo. Mahtuuko se kuva? Ei edes kokonaan mahu. Niin iso. Ootas. No, tolleen vähän jotenkin. Tommonen. Teidän niinku päät on saman kokoiset. Niin. Tuolla on vielä vähän isompi. Joo. Jam. Nyt joo. Wow. Läk! Iso fisu, mutta joo. Huhhuh. Sitten täytyy lahdata tää. Ah. Niin.